on maasikas. See on ikka another fucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on maasikas. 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 See on ikka another fucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on maasikas. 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 See on ikka another fucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on maasikas. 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 See on ikka another fucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on maasikas. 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 See on ikka another fucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on maasikas. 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 See on ikka another fucking mida vittu?
Se on moisikas. Mitä vittu? Mä olen kyberkiusaaja. Se on moisikas. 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 Mitä vittu? Mä olen kyberkiusaaja. Se on moisikas. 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 Mitä vittu? Mä olen kyberkiusaaja. Se on moisikas. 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 Mitä vittu? Mä olen kyberkiusaaja. Se on moisikas. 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 Mitä vittu? Mä olen kyberkiusaaja. Se on moisikas. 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 Mitä vittu?
moosikas. See on ikka motherfucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on moosikas. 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 See on ikka motherfucking mida vittu? Ma olen küberkiusaja. See on moosikas. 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 See